Heippa kaikki! Moi moi! Me ollaan Suvi Ja mä oon Miiriikka. ja me kerrotaan teille nyt OAJ Porin viestintäuudistuksista. Jatkossa mä lähetän teille yhteysopepostit ja vastaan opettajiin liittyvistä asioista. Postit muuttuu perinteisistä sähköposteista uutiskirjemäisiksi. Lähetämme jatkossakin kirjeen teille yhteisopeille viikoittain, mutta tämän vuoden aikana alamme lähettelemään myös muille jäsenille suoraan viestejä. Te yhteisopettajat olette edelleen tärkeä linkki hallituksen ja tavallisten jäsenten välillä, ja mainoksia tulee tuttuun tapaan edelleen tulosteltavaksi. Tiedotetaan näistä viestintäuudistuksista ja niiden etenemisestä sitä mukaan, kun saadaan asioita eteenpäin. Eli seuratkaa postianne. Ja hei, muista ilmoittaa muutoksista yhteysopettajatehtäviin OAJ Porin Gmailiin mulle Miiriikalle. Ja hei, laittakaa palautetta tästä uutiskirjemäisestä uudesta kirjeestämme. Hyvää alkanutta vuotta!